Karhujen jouluvideokalenterin 4. luukun takaa paljastuu Saku Lahtinen. Miten ja missä aiot viettää joulun? Kotona ja perheen kanssa. Mikä joulussa on parasta? Ruoka. Entä pahinta? Ei oikein mikään. Mitä Saku haluaa lahjaksi? Kiva yllätys on aina kiva. Mikä on parasta joulupöydässä? Kinkku. Mikä ei missään nimessä eksy lautaselle? Rosolli. Ei sovi mulle yhtään. Olisiko uuden vuoden lupausta antaa? Ei oo. Etenkin urheilumedian mukaan Pori tunnitaan lähinnä työttömistä hitsareistaan. Teet poikkeuksen tähän olemalla hitsari, joka käy töissä. Ja lähipiirisi mukaan jaksat vieläpä jauhaa noista työasioista tavallista enemmän. Voitko kertoa näille työttömille hitsareille sen salaisuuden, että miten hitsari työllistyy Porissa? Joo. Ja tekee vaan kovasti hommia.